Jatketaan paneelikeskustelun merkeissä tässä nyt hieman yli puoli tuntia, että me lähdetään aikataulussa, että vartin yli 12. Jos jää joku tosi kiinnostava ajatus juuri pahimmoilleen kesken, niin voidaan sitä muutama minuutti ehkä joustaa sitten, mutta pyritään kutakuinkin aikataulun mukaan toimimaan. Ja nyt on kuultu erinäisiä näkökulmia työhyvinvoinnin tilanteeseen yleensä kolmannella sektorilla, mutta sitten myös tästä EMSin kautta tämmöinen yksi konkreettinen vertaismenetelmä, jonka kautta yksilön työhyvinvointiin voidaan vaikuttaa. Ja nyt paneelikeskustelussa syvennetään sitten tätä työhyvinvointiteemaa. Niin otetaan alku ihan tämmöinen lyhyt kierros siitä, että kuka olet ja mikä sinun näkökulma tähän työhyvinvointiasiaan on. Ja lähdetäänkö tästä ihan reunasta? Riitta, ole hyvä. Joo, kiitos Minna. Eli tosiaan Suomen 4H-liitosta tulee Kokkolassa on toimipiste, missä minä vaikutan ja toimin tässä Pohjanmaa Keski-Suomen alueella aluejohtajana. Meillä Suomen 4H-liitossa on noin 230 paikallisyhdistystä ja tässä mun alueella niitä on reilu 50. Ja heidän kanssa sitten toteutetaan sitä paikallista ja maakunnallista nuorisotyötä. Lähinnä vaikutan siellä hallinnon puolella, että hirveästi nuoria en ole nyt vähän nähnyt muuta kuin kuvissa valitettavasti se tilanne tässä järjestöjohtamisen puolella välillä on se. Työhyvinvointiin on se näkökulma, että tosiaan nämä työhyvinvointiasiat on hyvin lähellä sydäntä, että on sosiaali- ja terveysalan koulutusta taustalla ja on järjestössä ollut 14 vuotta nyt töissä säätiöllä ensin ja sitten sen jälkeen yhdistysmuotoisesti ja toimin myös työnohjaajana tämän järjestötyön ohella ja valtakunnallisesti toimin sitten järjestämme työhyvinvointiryhmässä ja edistän sitä kautta sitten meidän järjestön työhyvinvointiasioita. Eli aika monelta suunnalta on siinä sitä katsomassa. Kiitoksia. Minun nimeni on siis Heidi Ristolainen ja tulen tuolta Helsingistä OK-opintokeskuksesta. OK-opintokeskus on vapaan sivistystyön aikuisoppilaitos, joka tarjoaa koulutuspalveluita ja kehittää jäsenjärjestöjensä koulutusta. Meillä on noin 70 sitoutumatonta kansalaisjärjestöä meidän alaisuudessa, eli voisin sanoa, että aikamoinen näköalapaikka, varsinkin tähän järjestöjen koulutukseen. Ja nyt me ollaan sitten OK-opintokeskuksesta avattu tätä työhyvinvoinnin arkkua, jos voi näin sanoa, eli tehtiin tämä selvitys tuossa viime vuonna, julkaistiin alkuvuodesta, johon keräsimme noin 850 järjestötyöntekijän ajatuksia työnhallinnasta, osaamisen kehittämisestä, työtyytyväisyydestä, näin poispäin. Ja nyt sitten tällä hetkellä toimin itse projektipäällikkönä 2-vuotisessa valtakunnallisesta hankkeesta, jonka tavoitteena on juurikin työn hyvinvoinnin vahvistaminen, edistäminen ja osaamisen kehittämisen toimintatapojen lisääminen järjestöorganisaatioissa. Eli voisin sanoa, että näillä täsmälleen samoilla linjoilla, kiinnostuksen kohteet ovat täsmälleen samat varmasti kuin muillakin puhujilla. Ja kun kysyit Minna, että mikä on näkökulma työhyvinvointia, mä olen miettimään, että mikä näkökulma on. No, meillä on nyt sellainen tilanne, että meillä on myöskin tällä hetkellä kansainvälinen EU-hanke menossa, jossa on mukana OK-opintokeskus koordinoi ja siinä on 10 muuta EU-maata mukana ja tavoite on löytää tulevaisuuden järjestöosaajien tämmöisiä kykyjä ja tarpeita, mitä järjestötyössä tarvitaan, sanotaan vaikkapa 10 vuoden kuluttua, ja miten esimerkiksi täällä on opiskelijoita mukana, miten urapolkuja voidaan vahvistaa, mitä asioita voidaan vahvistaa työssä, ja näkökulmani työhyvinvointiin, sanotaan, että yksi vahva oma näkökulmani on se, että on tarpeen, että oma osaaminen vastaa sen työn vaatimuksia. Ja tämä on sellainen asia, jota on aidosti pohdittava, että mihin suuntaan järjestötyö on menossa ja miten me ikään kuin pysymme siinä kehityksessä mukana. No niin, mä olen sanonutkin jo tässä kohtalaisen paljon ehkä mä sitten avaan sanaista arkkua jossain seuraavassa tilanteessa, tässä niin mennään eteenpäin. Joo, Mikael Saarinen ja Työsuojelurahastosta. Tietenkin mulla on rahoittajan näkökulma. Mä puhuisin ehkä työvoinnista, niin kuin Lapin yliopiston
tapaan. Että se on mielenkiintoista, että työhyvinvoinnistahan ei ole konsensuslausumaa Suomessa, että sillä tarkoitetaan vähän milloin mitäkin. Ja meidänkin asiantuntijalausunnoissa, esimerkiksi nytkin meillä on iso hakukierros taas käynnissä, niin korostuu se, että sitä eri asiantuntijatkin eri yliopistoissa eri lailla määrittelee. Ja toisille se on niin kuin työn muotoilua selkeästi työn niin kuin teollisen hyvinvoinnin näkökulmasta ja toisille sitten taas hyvin tämmöinen kokemuksellinen yksilön, mikä ehkä tuli tässä EMS-issäkin esiin, että mulla on itsellä järjestötaustaa siis vapaaehtoisena, että hallitustyöskentelystä kansainvälisissä avustusjärjestöissä ja ne on niin kuin ihan oma lukunsa sitten nämä kansainvälinen ohjaus ja Suomi erottuu aika paljon esimerkiksi muista maista siinä, että me ollaan hyvin niin kuin eettisesti paljon sanoisin kuin vakaammalla pohjalla, niin kuin mun mielestä ainakin näissä kansan, että muut maat yleensä matkusti KV-hallituksiin ykkösluokassa ja suomalaiset niin kuin turistiluokassa ja ei ollut limosiineja ja muita niin kuin toisilla. Tässä on tosiaan paljon mielenkiintoisia, että tämä digiverkko-ohjaus on nyt meilläkin myös kasvava rahoitusalue, että miten voitaisiin vaikuttaa ihmisten terveyteen ja hyvinvointiin digitaalisesti ja sen takia tämä myös kiinnostaa meitä ja erilaisia sen puolen alueita on hyvin kiinnostunut. Psykologina tietenkin vähän aina miettii, että voiko verkossa jakaa niin kuin kokemuksia, kuinka paljon. Mä oon itse tunnetutkija pohjimmiltaan, niin emotion jakaminen digitaalisesti on aika vaikeeta. Mutta se, varmaan se, niin kuin sä sanoit, että kun useamman kerran istutaan, niin tulee jonkunnäköinen tapa sitten digitaalisestikin olla läsnä. Mutta vähän epäilen. Pidäpä Mikael vaan vielä mikrofonia. En nimittäin voi olla kysymättä, kun tuossa Petri heti melko lailla alussa sanoi, että työsuojelurahastolla oli tarvinnut kovasti perustella sitä, että miksi kolmannen sektorin työtä ylipäätään kannattaa tutkia sitten. Niin, mitä ajattelet? Onko nyt esimerkiksi tänään kuulemasi niin kun vahvistanut näkemystä siitä, että kolmannen sektorin työtä kannattaa tutkia tai että miten siellä näkisit tämän? Pakko oli tähän tarttua. Nytkin en voinut vastata kiusausta. Tämä on aika yksinkertainen vastaus. Minulla, että se on liittynyt enemmän tähän meidän maksutuloon, joka on tapaturmavakuutusmaksuperusteinen. Eli silloin, kun me ollaan toiminnassa, jossa ei makseta TVL-maksua, niin me voidaan tukea sen alueen niin kuin tutkimistakaan niin kuin kansalaistoimintaa. Mutta heti, kun tullaan palkkatyöhön ja on enemmän kuin yksi työntekijä, niin silloin tullaan TVL-maksun piiriin. Eli jos se ehto toteutuu, niin ilman muuta, niin kun mietitään, että ollaan valtiotyönantajan kokoisia, niin onhan se tärkeä alue ja varmaan nyt näiden sote-säästöjen ja muiden kautta niin tulee korostumaan se rooli, että yritetään tyrkyttää niin omaishoitoa ja muuta. Meillä oli omaishoidosta juuri tutkimusjulkaisu, joka sai aika ison medialevityksen siitä, että monia niitä kansalaisyhteiskunnan toimintoja siirretään nyt sitten järjestöille ja yksityisille ihmisille ilman muuta niin kuin tärkeää tutkia sit sitä, että miten se vaikuttaa meihin ja suomalaisuuteen kaikkineen. Mikä haluaisi kommentoida, ole hyvä. Joo, ihan tähän kysymykseen, minkä Minna heitit, eli että miksi kannattaa tutkia, niin yksi näkökulma tietysti tässä on se, että tämä järjestöala on ehkä vähitellen niin kuin saamassa sen tyyppistä. Kiitos muun muassa Petri Ruuskasen ja kumppaneiden tutkimuksen ja muun tutkimustiedon, että se alkaa hahmottua niin kuin omintakeisena toimialana, jossa on tiettyjä niin kuin työvoimaa tai tiettyjä painopisteitä, jos ajattelee suomalaista työtä yleensä, mutta myös tiettyjä sitten erityispiirteitä ja sanotaan omanlaisensa kombinaatio. Ja joskus tuo Juha Heikkala Valo ry:stä totesi, että työ järjestöissä on kuva tulevaisuuden työstä. Mä en tiedä, että oliko tämä, niin kuin, onko se, mikä perusta tämmöisellä nyt oikeastaan on, mutta että ehkä tässä tämmöisessä itseohjautuvassa, hyvin autonomisessa työssä niin kuin on jotain, mikä on yleistymässä työelämässä ja tutkimalla
työtä ja työhyvinvointia, työn tekemistä noin laajassa mielessä, niin siinä voi olla myös jotain hyvin mielenkiintoista työn tutkimuksen kannalta laajemminkin. Kyllä vaan. Haluatteko vielä Heidi tai Riitta jatkaa tähän ajatukseen vai? Mä voisin vähän kommentoida, mitä Mikael sanoit siitä, että voiko siellä kohdata siellä verkossa, niin tavallaan tässä mun mielestä korostuu se, niin kuin se, että siellä haetaan sitä vertaistukea, että ei sekoitu tavallaan se, että ne ei ole mitään semmoisia, niin kuin, miten mä sanoisin, terapiaistuntoja tai semmoisia, että siellä haetaan jotain tiettyä työnohjausta tai apua johonkin ongelmaan, että tässä niin kuin hyvin selkeästi piti sitä niin kuin korostaa, että vertaisten kuulemista ja näkemistä ja kohtaamista, että se jo monesti niin kuin vapautti siinä aika paljon, kun niin kuin tässä aamupäivän aikana tuli esille se, että se järjestötyö ja yhdistyksestä tehtävä työ on aika yksinäistä ja ollaan sen työn äärellä niin lujasti ja niitä päätöksiä tehdään ja sitten kun hengähetään hetkeksi ja tavataan ja kuullaan sitä vertaista, niin siinä on tapahtunut sitten monesti sitä, joka ehkä tulkitaan sitten semmoiseksi niin kuin että se on ollut vahva kokemus tai siitä on saatu jotain. Jotenkin mulla se vertaisuus tässä nousee niin kuin kovasti esille ja sitä paljon ryhmissäkin pohdittiin. Ja aina palautettiin vähän siihen, että muistetaan, että ollaan vertaisryhmässä. Heidillä oli kommentti. No nyt en malta olla jatkamatta tähän samaan asiaan, kun sanoit, että usko. Käytitkö jopa tämmöistä, että et oikein usko tähän digitaaliseen vuorovaikutukseen, mutta itse ajattelen, että silloin kun ollaan kasvokkain, kun on kuva mukana, niin vuorovaikutus on kuitenkin erilaista kuin kirjallinen vuorovaikutus. Ja olen itse hiukan tutkimuksesta raapassut tätä verkkovuorovaikutuksen tematiikkaa ja niin kuin tuossa esitin kysymyksen luottamuksesta, niin tutkimuksen mukaan on kuitenkin osoitettu, että esimerkiksi tämmöinen verkkoryhmä käy samat ryhmän etenemisen vaiheet kuin mikä tahansa muukin ryhmä. Ja tärkeintä on silloin erityisesti kiinnittää huomiota nimenomaan tähän luottamuksen rakentamiseen silloin alussa. Ja on niin kuin todennäköistä, että se väline hämärtyy jossain vaiheessa, niin kuin Minna sanoit, että ehkä kolmannella kerralla tai ehkä neljännellä kerralla se jo unohtuu, että tapaamme näin. Mutta että varmasti tässä on niin kuin eroa ihmisten välillä ja meillä kasvaa tietty sukupolvi, kun me tätä videoa katsomme 10 vuoden päästä tai 15 vuoden päästä, niin me nauramme tämmöisille ajatuksille, koska se on niin tavallaan joka päivästä, että silloin varmasti käydään näitä keskustelua naapurihuoneeseenkin jonkun lyynkin välityksellä. Ja sitten halusin vielä sanoa toisen asian, kun pohditte sitä, että mikä, tai jatkan oikeastaan tähän Riitan ajatukseen, että mikä tässä vertaisryhmässä on niin kuin tärkeää, niin mä itse ajattelen, että vertaisryhmän arvo on nimenomaan tämmöisessä yksilön pystyvyyden vahvistamisessa. Eli se arvo on siinä, että saa esimerkkejä, että muutkin on onnistuneet ja saa uskoa siihen muilta, että minäkin voin onnistua. Ja sekin on semmoinen asia, joka on kuitenkin todettu, että kun uskoo ikään kuin siihen omaan, kun saa sitä vahvistusta ja sen tietynlaisen tämmöisen uskomuksen siihen omaan toimintaan, niin se vahvistaa myös sen teon niin kuin todennäköisyyttä, niin mä näen niin kuin tämän tyyppisen toiminnan erittäin arvokkaan. Joo, kiitos. Pekalla oli kommentti ja sen jälkeen Mikael. Joo, tässä tulee kaiken näköistä mieleen, kun kuuntelee kommentteja tästä niin kuin vertaisuudesta. Riitta hyvin puhui, että muistetaan se vertaisuuden pointti. Ja vertaisuudella on myös varmaan rajansa, eli me ollaan ainakin kohdattu se, että jos tulee tarpeeksi, tai sanotaan vähän niin kuin sanotaan työelämän tai tunnekäsittelyn niin kuin kovempia tapauksia, niin siinä tullaan kyllä siihen rajalle, että missä määrin niin kuin vertaisesti jakaen niin kuin niin kuin se on enää mielekästä, että onko sitten työnohjausta tai työterveys, työpsykologi, tämän tyyppiset palvelut oikeastaan niin kuin oikea paikka. Ja tässä on varmaan yksi asia, mihin on hyvä kiinnittää huomiota vertaistyöskentelyssä ja myös tässä. Mä mietin tässä myös sitä, että onhan se varmaan, siis tästä netistä, kun puhutaan ja netin välityksellä, niin kyllä se kokemus meillä on sen tapana, että kyllä se on niin kuin aika normaali ryhmäprosessi, mutta ehkä se sosiaalinen etäisyys niin kuin osallistujien kesken niin kuin
se tapahtuu sen kiinni kuroutuminen vähän hitaammin ja ehkä siinä jää niin kuin jotain, jos vertailukohtana on siis tämmöiset niin kuin live-vertaisryhmät samassa tilassa tapaavat, niin jotakin niin kuin jää etäälle niin kuin kaikkinensa, mutta tämä voi olla myös voimavara, eli että vertaisryhmässä ei välttämättä tavoite ole niin kuin hyvin hitsautunut ja toisensa perinpohjaisesti tuntava ryhmä vaan se, että se suhteellinen etäisyys on niin kuin tosiaan aikaisemmassa puheenvuorossa sanoin, niin ehkä se käyttövoima myös osaltaan. Joo, mä olen vanhanaikainen, tunnustaudun vanhanaikaiseksi ja analogian kannattajaksi niin kuin jopa äänitteissä. Tuun edelleen siihen niin kuin emootiotutkijana. Me tiedetään, että mekin ollaan Aalto-yliopistossa siinä yksikössä, jos mä olin, niin yritetty niin kuin kuvantaa tunteita myös digitaalisesti niin, että kun sä oot ryhmässä, niin näkyisi vähän, että mitä mieltä sä oot asioista ja mitä sä tunnet. Ihmiset ei pidä siitä, että heidän tunteensa kuvannettaisiin toisten näkyviksi digitaalisesti. Tämmöisessä vertaistuessa tietenkin on, niin kuin, ehkä tässä on hyväkin, että säilyy se semmoinen asiataso ja jäsentyneempi taso. Tuun vaikka Lauri Rauhala, että se kehollinen elementtihän niin kuin ihmisyydessä ei tule digitaalisesti niin kuin koetuksi. Mut eihän se kaikkialla tarvii, mutta esimerkiksi KV-avustusjärjestötoiminnassa niin käytetään aika paljon rahaa siitä, että tavataan niin kuin in the flesh. Ja maajohtajat pitää erittäin tärkeänä just niitä vertaistapaamisia, että saa niin kuin verrata sitten, että miten asiat, mutta selkeästi siellä, kuten myös niin kuin hallitustyöskentelyssäkin tuntuu, että se, että nähdään niin, ja istutaan iltaa ja muuten, niin se oli hyvin tärkeä elementti ja monet piti sitä niin kuin tärkeämpänä jopa kuin hallitustyöskentelyä, joka yleensä tapahtuu niin kuin normaalityöpäivän jälkeen kello 18 alkaen, että kaikki pääsee paikalle ja kaikki on niin kuin väsyneitä ja ihan siinä suurin piirtein. Mutta mä luulen, että te olette onnistunut tässä saamaan niin kuin paljon niitä hyviä puolia ja muuta, että mä puhun ehkä vähän eri. Mä puhun siitä, että lapsia ei tulevaisuudessakaan voi digitaalisesti kasvattaa, ei voisi kypellä niin kuin koskea lastaan. Ja tiettyjä asioita vertaistuessa vaatii sen, että sä oot siinä vieressä ja jaat sen tunteen. Mutta se on sitten eri areena varmaan kuin tämä. Mä vaan kiinnostaisi muuten tämä e-messi, että tuleeko tämä messi-sana, niin kuin liittyykö tämä nyt niin kuin laivaan vai laivan kohtaamispaikkaan, että mikä se on. Ja ei liity jalkapalloon. Se oli jotenkin tällä, että me eräänä iltapäivänä istuttiin ja mietittiin työpöydässä ja kysyttiin työkavereilta kahvillakin sitten mielipiteitä, mutta se jotenkin oli tälleen niin kuin just tähän tulkaa messiin, ollaan mukana, ollaan yhdessä ja verkkovälitteisyyskin jotenkin siihen piti saada, niin sieltä tuli se e. Niin eikö se Pekka jotenkin tällä lailla mennyt? Joo, varmaankin. En muista. Me oltiin hirveän tyytyväisiä ja rahoittaja tykkäsi sitä esiselvityshankkeessa, niin sitten me oltiin, että no tässähän tämä on. Että hyvä nimi. Joo, tämä vertaisuuteen liittyvä keskustelu on hyvin mielenkiintoista ja mä mietin myös sitä, että edelleen olen sitä mieltä, että kyllä, kohtaaminen on mahdollista. Allekirjoitan sen, että tämä verkkovälitteisyyden tietynlainen etäisyys saattaa olla eduksi joidenkin asioiden käsittelyssä. Ja sitten taas tähän tunneilmaisuun, että huomasin tuossa EMS-istuntojen aikana, että kyllä sen siellä näkee, jos se toinen kaveri itkee tai nauraa sitten, mutta tietenkin se, että tämmöinen kokonaisvaltainen läsnäolo, niin kuin meillä nyt vaikka tässä, niin onhan se aivan eri asteista, kyllä. Mietin tuossa, että mikä mua itseä jäi kauheasti kiinnostamaan, kun kuuntelin Petriä ja oikeastaan mitä on mietitty tässä meidän EMS-hankkeessakin on noussut toistuvasti esille, tämä työn autonomia, josta jo keskusteltiinkin jonkun verran, niin onko teillä jotain vielä, mitä haluaisitte tuoda tähän itsenäisyyteen, itsemääräämiseen, kontra vähän ehkä kiireeseen ja työn päämäärien tämmöiseen häilyvyyteen, niin minkälaisia ajatuksia teille jäi tähän autonomiaan liittyen? Haluaako joku? Ole hyvä. Tutkimuksellisesti itsekin työterveyslaitoksella olleena, niin vaikuttamismahdollisuus
ja merkityksen kokeminen on aika lähellä autonomia käsitettä ja nythän meillä esimerkiksi tämä aatteellisuuden ja arvopohjaisuus niin kuin työssä on niin kuin, ja etiikka taas tämmöisiä alueilla, jotka on niin kuin esillä paljon. Ne on niin kuin terveyttä edistäviä tekijöitä yleisestikin. Mutta tämä on mielenkiintoinen kysymys, että me tiedetään niin kuin onnellisuustutkimuksesta, että vapaaehtoistoiminta niin kuin tukee onnellisuuden kokemista. Mutta sitten jos se tehdään palkattuna, niin yllättäen se niin kuin alkaa niin kuin murentaakin niin kuin henkilön terveyttä. Et siinä varmaan tulee, niin kuin, ainakin KV-järjestöissä kun on ollut, niin se keskusohjaus on niin kuin aika rajua. Ja tullaan just tähän, että mikä itse asiassa tässä tutkimuksissakaan on näkynyt, on muistan, että sellainen yleinen keskustelu on, että oletko hallinnossa vai kentällä. Ja ne, jotka on lähempänä kenttää ja kenttätyöntekijöitä, niin koki tekevänsä niin kuin tärkeämpää työtä ja sitten ne, jotka niin kuin hallinnossa tukee kentän toimintaa, niin nähdään vähän niin kuin byrokraatteina. Ja aika usein niin kuin mun kokemuksen mukaan ne hallinnon ihmiset haluaisi takaisin kentälle. Ja se oli aika usein sellainen dilemma, että se tosi hyvä tyyppi kentällä niin halutaan hallintoon, koska hän voisi niin kuin monistaa sitä, mutta se haluaisi sitten takaisin sinne kentälle niiden vapaaehtoisten ja ihmisten kanssa työskentelee, että tämä on varmaan semmoinen, minkä monella on niin kuin varmaan nakertaa sitä hyvinvointia, että tietää, että olisi järkevä monistaa sitä kokemustaan, mutta toisaalta haluaisi tehdä sitä todella merkityksellistä niin kuin asiakastyötä siellä ihan rajapinnassa. Joo, mielenkiintoinen näkökulma. Eli tuossa kun keskustelussa on tullut esille tämä, että se merkityksellisyyden kokemus sitä oman työn tekemisestä, niin että sillä olisi hyvin suuri merkitys ja nimenomaan, että se konkretisoituu tässä kenttätyössä. Mitä Riitta halusit tähän jatkaa? No tästä autonomiasta nimenomaan, että itse teen tosiaan toiminnanjohtajan kanssa paljon töitä ja siellä on pieniä ja isoja yhdistyksiä ja on pitkään työtä tehneitä toiminnanjohtajia ja sitten on ihan vasta valmistuneita ja uusia, niin tavallaan, että sitä herkästi se hämärtyy se raja, että mistä niin kuin minä päätän ja mikä se mun asema tässä yhdistyksessä on. Vähän tämä, mistä Petrikin tosiaan tuossa aamupäivällä kertoi, että missä se menee se autonomian raja ja mitkä vastuualueet kuuluu kenellekin ja mikä se hallituksen rooli. Että siinä on hirveästi niin kuin tekemistä jatkuvasti tavallaan niin sen niin kuin työntekijän, mutta myös sen vapaaehtoisten hallituksen kanssa, että missä niin kuin mennään ja mikä se tasapaino on. Että ei käy niin, että se työntekijä, jos voi käyttää sitä sanaa, älkää pahastuko kukaan järjestötyöntekijä, että tavallaan ottaa sen vallan siltä hallitukselta ja lähtee toteuttamaan sitä yhdistystä niin, että hän on se johtaja tavallaan. Et siinä ollaan niin kuin äkkiä niin kuin suossa, koska se syö sitten sitä niin kuin työhyvinvointia ja sitä, että tulee semmoinen tunne, että kukaan ei ole mua varten, että mä oon vaan tätä yhdistystä varten. Ja siinä on paljon niinku semmoista työtä. Ja sitten toinen asia on semmoinen, niinku, tavallaan niinku, mihin ehkä koulutuksella ja semmoisella perehdyttämisellä voitaisiin vaikuttaa, että sitä avattaisiin nimenomaan sitä autonomian merkitystä ja sitä, että mitä se johtajuus tai se yhdistyksen hallinnointi on. Että moni nuori, joka tulee järjestöön töihin, niin ne säikähtää sitä, että hyvänä aika, että tässähän pitää päättää ihan hirveän monesta asiasta ja mikä se mun rooli tässä on. Et, ja sen takia se vaihtuvuuskin saattaa olla aika suurta siellä. Et se luo hirveästi semmoista epävarmuutta ja epäuskoa, että pystynkö mä, kykenenkö mä, munko pitää tästä kaikesta vastata ja hallitus on jossain muualla. Tavallaan, että siinä se balanssin löytäminen on hyvin haastavaa kyllä. Kiitos. Sitten Heidi, sitten Pekka. Ja meillä alkaa aika loppu, niin mä sanon tässä kohdassa, että jos yleisöllä on nyt joku päivän polttava, mieltä painava kysymys tai nettiyleisöllä, niin nyt olisi aika miettiä se ja sitten Pekan puheenvuoron jälkeen voisi olla aika yhdelle kysymykselle. Ole hyvä, Heidi. No niin, vastahan me päästiin alkuun. Näin tässä aina käy. Mietin sanoa se, että se mitä tätä keskustelua on käyty täällä järjestöväen kanssa, niin he ovat sitä mieltä, että henkilöt, joille tämä autonomia ei ole, tavallaan voisi sanoa, jotka eivät koe sitä omakseen, sitä autonomiaa, niin he vaan käväsevät järjestöissä ja sitten he siirtyvät muille sektoreille. Eli järjestöissä pysyvät ne ihmiset, jotka arvostavat sitä esimerkiksi työaikoihin liittyvää autonomiaa, sitä, että heillä on pitkät lomat. Mutta se, mikä tällä hetkellä on se ongelma, on se lisääntynyt byrokratia, jos voi sanoa niin, eli tämmöinen hallinnollinen työ, joka kuormittaa
koska se autonomia koskee sitä työtä usein, mitä nimenomaan tehdään siellä asiakasrajapinnassa tai jäsenistön kanssa, ja se muu työ on sitä, mikä tehdään sitten jollain ajalla, mikä ei välttämättä ole sitä työajaksi laskettavaa aikaa. Ja sitten halusin vielä nostaa esiin, että itse olen pohtinut kuitenkin, että nyt on varmaan tärkeää pohtia niitä, tai löytää semmoisia tapoja, milloin, miten nimenomaan näitä henkilöitä, jotka työskentelee hyvin autonomisessa asemassa, kuten esimerkiksi teillä toiminnanjohtajat ovat erittäin niin kuin että tavallaan henkilöitä, jotka myös työskentelee aluetyössä, ja he joutuvat tekemään paljon nimenomaan tämmöistä päätöksiä vaativaa työtä, niin miten ne organisaation rakenteet muodostuvat sellaisiksi, että myös tämmöisiä henkilöitä voidaan siinä työssä tukea, jotta ei käy niin, että he tavallaan sitten jossain vaiheessa uupuvat sen vastuun alle. Joo, mä ajattelin vielä pitää puheenvuoron siis tästä, että miten tämmöinen autonominen itse ohjautuva henkilö saa tukensa, ja varmasti jokainen hakee niin kuin myös tukensa niin kuin aktiivisesti, ja tavallaan tähänhän tämä EMS-idea on perustunut, tai tämä vertaistuen idea tässä, että se antaa niin kuin uuden mahdollisuuden niin kuin tuelle, jos ei sitä ole aikaisemmin, ja varmaankin moni järjestötyöntekijä kokee, että tukea ei tavallaan tule riittävästi ainakaan työn piiristä, että hallitus saattaa niin kuin huidella siellä sun täällä tai ei ole aikaa ja näin poispäin. Mäkin olen kahdessa yhdistyksessä hallituksen puheenjohtajana ja tavallaan niin kuin katson niin kuin tätä myös aidan toiselta puolelta ja näen kyllä että se on niin kuin problemaattinen kysymys tämä, miten tuki rakentuu siinä hallituksen puolelta, ja sitten jos työ on hyvin itsenäistä ja tavallaan niin kuin siinä mielessä yksinäistä, ettei sitä jaa sitä työtä konkreettisesti juuri kenenkään kanssa, tai siis että koko työpiste tai koko organisaatio koostuu yhdestä, kahdesta, kolmesta henkilöstä, niin työntekijästä niin se tuki ei löydy siitä, sanotaan, kollegiaalisesta tuesta, ja näin saattaa olla, että sitä tukea ei joko ole tai sitä joutuu hakemaan jostain muualta. Siis varmaankin nämä työohjauspalvelut esimerkiksi on aika yleinen. Mä en tiedä, onko siitä mitään tietoa, että onko ne miten yleisiä järjestötyön paikoissa, mutta ainakin mun vaikutelma siitä niin kuin verkostoissa liikkuneena, että aika usein sitä haetaan niin kuin tämän tapaisista, siis muun muassa työnohjauksesta sitten. Mutta vertaistuki on varmaan semmoinen hyvä muoto siinä, että ihmiset pystyvät niinku tukemaan toisiansa justiin niinku siinä järjestötyössä, että työohjauskaan ei välttämättä niinku aina hiffaa sitä kaikkea, mikä liittyy järjestöalaan ja järjestötyöhön. Hyvä työnohjaaja tietysti osaa kaiken tämänkin. Varmaan ne järjestötyön ominaispiirteet on myös sellaisia, mistä työnohjaajan on syytä ainakin jossain määrin olla kärryillä sitten. Mutta et kuinka luodaan rakenteita järjestötyöntekijöille tueksi niin, että he eivät uuvu työtaakkansa keskellä, niin siinäpä hyvä kysymys meille toimialan kehittäjille. Mutta nyt katseen käännän tänne yleisön puolelle. Onko yleisökysymyksiä tässä vaiheessa, joita halutaan esittää? Yhdelle hyvälle täsmäkysymykselle olisi aika. Tuleeko tuolta, olisiko paineet tuolla verkkopuolella? Niin, Henna-Riikka on ollut verkkoemäntänä. Joo, mä laitoin jo ennen paneelikeskustelua alkua sinne, että nyt voisi miettiä sitten, että jos niitä ei ole tullut, niin ilmeisesti ei sitten ole. Okei, no täältä. Ei ole tärkeää tässä kysymys, mutta kertokaa mulle, mikä on vapaaehtoisesti palkattu työntekijä ja sitten järjestöjen pitkät lomat. Jäi myös 4,5 vuotta olleena töissä järjestössä, niin mitkä ne pitkät lomat on vielä etsinyt? Täällä on siis yleisökysymys järjestötyöntekijöiden pitkissä lomista, ja sitten kysyttiin, että mikä onkaan palkattu vapaaehtoistyöntekijä. Kuka käytti näitä termejä? Kelle tämä napsahti? Mä ainakin
siis monissa avustusjärjestöissä on mahdollisuus olla palkattu vapaaehtoistyö silloin, kun on asiantuntijaroolissa, esimerkiksi konsultoija tai muuten, mutta muuten tiedä, että onko palkattuja vapaaehtoistyöntekijöitä. Itse olen aina päätynyt siihen, että on helpompi niin kuin verotusteknisesti olla palkaton avustustyöntekijä. No, pitkät lomat, jotka muodostuvat niistä tunneista, joita tehdään rajattomasti niiden loma-aikojen ulkopuolella. Ylityövapaista siis tuli, oli kysymys. No, näin paneelin lopuksi haluaisin oikeastaan teiltä kaikilta kysyä sitten, kun työhyvinvointia ja tälleen hyvinvointia ylipäätään tarkastelette eri näkökulmista, niin mikä olisi teidän kunkin oma henkilökohtainen työhyvinvointilupaus, jonka tekisitte tässä nyt sanotaan vaikka seuraavan kuukauden ajan? Kuinka pitäisit itse itsessäsi parempaa huolta? Tai se ei ole pakko kohdistua sinun henkilökohtaisesti, vaan voi olla myös työyhteisöön tai lähityökavereihin sitten. Niin kuinka edistät hyvää työhyvinvointia omassa työssäsi? Nyt mentiin henkilökohtaiselle tasolle. Riitalla on mikrofoni, haluatko aloittaa vai luovutatko äkkiä jollekin toiselle? No joo, tässäpä hyvä kysymys, että se on helppo muita ohjata ja neuvoa, jos itselläkin nämä asiat tietysti mielessä, mutta muistaakseni tein viime vuonna tai toissa vuonna semmoisen uuden vuoden lupauksen, että pyrin järjestötyöntekijänä pitämään työajoista huolta sillä tavalla, että oli se mun työaika mikä tahansa tavallaan niin kuin päivän aikana, että oli se iltatyötä tai aamutyötä tai päivätyötä tai viikonlopputyötä, mutta siinä vaiheessa, kun mä oon itse tehnyt sen päätöksen, että päivä päättyy se sitten tosiaan mihin vuorokauden aikaan tahansa, niin se päivä päättyy ja se mun työ ei tule sinne kotiin. Eli niin kuin semmoista tietoista rajan vetämistä siihen, että se on hirmu työlästä itselle ja sitä jatkuvasti toistaa, että hei, että mä en luo niitä sähköposteja illalla, enkä vastaa puhelimeen, enkä katso mitään. Mitään siihen työhön liittyvät. Se pitää olla hyvin sellaista tietoista ja sitä mä tässä parhaillaan harjoittelen ja lupaan sitä harjoittaa edelleen. Kiitos. Sitten Heidi. No, minähän tietenkin lähestyn nyt sitten tätä asiaa, kun puhuin aluksi siitä osaamisen kehittämisestä niin, että heti tässä ensimmäiseksi, ehkäpä junassa vielä tämän päivän työajan puitteissa, niin luen tämän teidän e-messioppaan oman osaamisen kehittämiseksi ja pystyn sitä sitten hyödyntämään jatkossa toivottavasti myös omassa työssä ja oman työyhteisöni työhyvinvoinnin kehittämisessä. Kiitoksia. No niin, mä voisin tehdä katteettomia lupauksia vaikka kuinka paljon ja ei ole vaikea keksiä asioita, mitä minä voisin luvata, mutta tämmöinen tätä voisi yrittää ehkä toteuttaakin, että mä muistan sanoa kiitoksia silloin, kun saan työssä jotain. Mä luulen, että se on semmoinen työhyvinvointiasia myös, joskin paljon muuhunkin työhön liittyvä asia, että kun sanoo tarpeeksi monta kertaa kiitos, niin se levittää työhyvinvointia. Kiitos. Ja Mika? Meillä on sillä hauska, että meillä on yksi meidän toimiston 68V-valopilkkuja eläkkeelle itse asiassa tällä viikolla, niin meidän täytyy jollain tavalla delegoida sitä hyvän tuulisuuden ja niin kuin kaikille meille. Meillä on kopit ja me ollaan asiantuntijoita, että meillä on varmaan monia näitä EMS-ongelmia, että se tarkoittaa sitä, että pitää enemmän niin kuin tulla ulos sieltä ja kiertää meidän käytävä ja käydä muiden koppien ovella niin kuin varmistamassa, että kaikki on niin kuin ok ja se säilyy se yhteisöllisyys. Kiitos. Tämä oli kiitos. Hyvä kierros ja yksi konkreettinen esimerkki tuolta EMS-ryhmistä, että jotkut ryhmät halusivat oma-aloitteisesti lähteä tekemään tämmöisiä työhyvinvointilupauksia, jotka kyllä sovittiin, että ne saa pitää myös omana tietonansa sitten, mutta sitten kun tämä ryhmäprosessi aina eteni siinä pitkin matkaa, niin siellä sitten aina hetki käytettiin edelliseen tapaamiseen yhteydessä tehdyn lupauksen pohtimiseen siitä, että no onks mä nyt elänyt sen oman lupaukseni mukaisesti. Ja mun mielestä se oli hirveän kiva ja toimiva juttu, että eihän ne lupaukset aina pidä, mutta että ainakin pidetään asiaa vireille ja mielessä sitten. Ja
ehkä näihin sanoihin, niin kiitän teitä paneelista ja aika alkaa olla täysin, on varmaan jo ylittynytkin. Kiitos yleisölle, kiitos verkkoyleisölle.